Minä olen Seija Suonuuti, Seskon terminologiakomitean SK1-puheenjohtaja ja terminologi taustaltani. Standardisoinnin tärkeyteen ja merkitykseen tutustuin lapsuudenkodissani vanhempieni kautta, jotka molemmat olivat terminologian kanssa ja standardisoinnin kanssa tekemisissä. Myöhemmin sitten aloitettuani terminologina standardien merkitys korostui entisestään, erityisesti hyvinä lähteinä. Olen itse erityisen kiinnostunut sanastojen loogisuudesta, määritelmien laadusta ja hyvän termistön luomisesta. Siinä tavoitteena minulla on yleensä esimerkiksi tekstien selkeys ja ymmärrettävyys, väärinkäsitysten minimointi, kääntämisen tuki ja käännösvirheiden välttäminen, ja moni näistä on tietysti erityisen tärkeää myös sähköalalla, eikä vähiten sähköturvallisuudessa. Molemmilla sekä standardisoinnilla että sanastotyöllä on siis paljon samoja tavoitteita. Kiteytettynä voisi sanoa, että tavoitteet ovat selkeyttää ja sopia asioista yhdessä. Seskon toiminnassa ja standardeissa nämä samat periaatteet korostuvat, ja terminologiakomitean osalta voisin sanoa, että se on tehnyt järjestelmällistä työtä koko sen ajan, kun olen sen toimintaan tutustunut tuolta 80-luvun puolivälistä saakka. Terminologiakomitean työssä pääosassa ovat olleet IEC:n sanastostandardien suomenkieliset termit, ja erityisen tärkeää näiden suomenkielisten termien tuottaminen on silloin, kun termistössä on hajaannusta, eli ei ole yhteistä, yksittäistä tai edes paria termiä, jota käytettäisiin. Ja toinen on se, kun puhutaan aivan uusista ilmiöistä ja pyritään tuottamaan suomenkielinen ilmaisu ennen kuin tulee hajaannusta, ennen kuin jokainen käyttäjä itse itsekseen keksii, miksi asiaa kutsuisi. Joskus tämä on hyvin vaikeaa, eikä aivan sellaista loistavaa kiteytettyä ilmaisua löydy, mutta löytyy kuitenkin joku, joka on yhdenmukainen. Ihan viime vuosilta mieleeni tulee termi prosumer, joka viittaa siihen, että kuluttaja myy takaisin sähköä sähköverkkoon, esimerkiksi aurinkopaneelien käytön ansiosta. Suomenkieliseksi termiksi päädyttiin ilmaisuun tuottaja-kuluttaja. Se on vähän pitkä, ehkä hieman kömpelö, mutta parempaa ei ole toistaiseksi keksitty. Ja parempi on olla yhdenmukainen. Silloin, jos tulee hyvä termi tilalle, niin se on sitten ainakin helppo korvata. Tämän lisäksi terminologiakomitea tekee jonkun verran ihan originaaleja suomalaisia standardeja. Jos ei kansainvälistä esikuvaa ole ja on huomattu, että termistölle on suuri tarve. Tällaisesta esimerkkinä usein mainitaan standardi kotitaloussähkölaitteista, tai siis sähkölaitteiden termistöstä tietysti tässä tapauksessa. Työ terminologiakomiteassa jatkuu, ja se on mielenkiintoista, se on mukavaa. Siinä oppii sellaisistakin alueista, joiden kanssa itse ei ole ollut suuremmin tekemisissä. Ja tämän myötä haluan toivottaa kaikille oikein hyvää joulun odotusta. Kiitos.